KPL. Kuuntelen, puhun, luen. Koulusanat. Yksi. Kuuntele sanat tarkasti. Kaksi. Puhu sanat. Kolme. Lue sanat. Koulu. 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 Luokka. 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 Taulu. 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 Tietokone. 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 Reppu. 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 Laukku. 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 Paperi. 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 Moniste. Moniste. Moniste.
Vihko. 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 Kansio. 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 Kynä. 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 Kumi. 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 Hienoa. Osaat nyt sanoa ja lukea 12 uutta sanaa. Kirjoita nyt nuo sanat vihkoosi. Ota niistä lopuksi WhatsAppilla kuva ja lähetä opettajalle. Created using Powtoon.